Pitkäkarvaisiin persialaisia Helsingissä. Tällä hetkellä on meneillään kissojen perustarkastelu. Jokainen kissa käy kertaan tuomarin arvioitavana. Ja sen jälkeen, kun tuomarin kaikki kissan on nähnyt, hän valitsee joukosta loppukilpailuun. Perustarkastelu jatkuu noin 2 asti ja sen jälkeen valmistaudutaan loppukilpailuun. Loppupaneeli aloitetaan kello 16. Tässä näyttelyhallissa sisäänkäynnin puolella ovat meidän hyvin ja esittelyosastomme, jossa joutuu katsomaan kaikki tarpeelliset kissalle ja kissan omistajalle. Tässä keskellä hallia on sponsorille Royal-Carnin esittelyosasto, josta saatte tarpeellista tietoa kissan hankinnasta sekä näytteitä, neuvoja. Did you see the furry black and gray one over there? No, but are you watching this competition? There's a... Oh, where they stretch them out? Look, watch. Well, I'm these 3 people, these 3 cats. And they're taking like these little like batons and like Seeing how they play? seeing how they react. It's so weird. Why do they stretch them out like that? I don't know. I guess to see how their frame is. This is massive. Oh, success. This is so funny. I need to show you this video clip